Tässä tosiaan pokkaan menossa. Käy pikkuinen hiihtolenkki tekemässä tuolla, mutta keli meni kyllä melko huonoksi. 8 astetta lämmintä. Saa nähdä onnistuuko tämä. Joo, tämä meni vähän kelekkaura hommiin nyt. Onneksi on tämä kelekkaura tässä. Oli paljon puita tuossa, mutta en tiedä onko noin kuivia. Taatsi. Muuten hyvä kämppä, mutta ei ole kaminaa täällä. Tää alkaa tuossa tekemään ruokaa. Näin. Saapa nähdä syttyykö se vai onko se ihan tukossa tuo piippu tuosta lunta tuolla. Lämmön lähteenähän tulla ei kyllä tee mitään. Kyllä se tietenkin tässä kun vieressä istuu, niin siinähän on vähän lämmin. Ja se vaan syttyy. Joku oli kirjoittanut tuossa, että piipun päällä on metri lunta ja tämähän savutti aivan hirviästi aluksi ja sitten vasta huomasin tosiaan, että siellä on metri lunta ja kävin kattoon, niin kyllä siitä savu tuli ja kyllä se ei siellä kyllä siinä piipun päällä sitä ollut yhtään. Että tuolla oli tuolla takassa vähän. Hyvinhän se pallaa kyllä. Tuli näitä puita ehkä vähän liikaa tänne.
Tuossa on tuo teltta. Häilyyköhän tuo tuossa? Ainakin ensi yönä tulee pakkanen. Mutta nyt on aivan mahtava ilma tulee kyllä. Unohtui se lämpömittari. Ei tiedä, että paljonko sitä on sitten pakkasta ollut. En ole ennen käynyt tässä kämpässä. Tähän tulee tie tuonne. Se Taatsin seita on tuolla vähän matkan päässä. No niin, täällä Taatsin kämpällä. Kelit vähän uhkaa minun reissuja. Ainakin tällä kertaa. Ensi yönä on kyllä 5 astetta pakkasta, mutta sitten se pysyttelee nollassa pari päivää ja sitten se alkaa puskemaan vettä ja räntää taas. Mulla piti vähän siirtää tätä ensin tätä alkua ja lyhentää näiden kelien puolesta. Onneksi on tuo kelekkaura tuossa. Sitä pitkin kyllä pääsee. Sitten ei ole liikaa tuijotettua tavaraakin. Tämä on vähän kyllä ollut kyllä tämmöistä aika melko tuhertamista tämä homma on ollut kyllä. Oliko se nyt tiistaina, kun se alkaa paranee, tulee aivan hirvittävät hankikelit tänne kyllä silloin. Täällä alkaa kohta paistaa makkaraa tuossa. Hyvä hiilos. Hyvin tarkenne kyllä tässä, kun istuu tämän nuotion vieressä. Ei se tulla tuonne kauemmasti eikä lämmitä pätkääkään. Ei se kyllä ihan 5 astetta ollut pakkasta. Tämä on vähän nollassa, tämä taitaa olla nyt. Vesikään ei ole jäätynyt tuo. Se tuo hanki, nythän tässä vähän aikaa on kyllä hyvä keli. Täällä alkaa aamupalan keittoa. Hiihellä tuonne pikkumatka tuonne kohti Naskamaa Aappaa.
bensapullo vuoti. Olipa hyvä, ettei teltas. Pumppu oli huonosti kiinni siinä. Olipa jännä. Aika jännä juttu. Tulipahan tuokin koettu. Tuosta reunasta. Ei siinä paljon ollut, mutta säikäyttihän se aika pahasti. Kananmunasta tuli ouottuvusta ruskia. Mitähän tuossa on? Kaurapuuro ja kahvit ovat pikakeittimellä. Nyt se toimii. Tuosta tuo tiivistä. Kunnolle kiristänyt sitä. Tulikohan tuokin nää? Tuo tekemään pensaa käydä teltassa. Onneksi ei palannut tuo tiiviste tuosta. On mulla noita pumppuja kyllä muutama tuossa. Ja nyt tässä aamukahvi. Vähän ouvon värinen kananmuna, kun tässäkään ei ole oikein. Vettä ehkä liikaa. Mukana enemmän pitää jauhetta. Tuosta se vuosi. Miksihän se hyppäsi tuohon liekki tuohon pullon päähän? Tosiaan sitä ihmettelin, että miksi se oli vähän kostia tuo keiti, että oliko. Ja sitten huomasin, että tuo pumppasi lisää painetta, niin se alkoi tiriseen siinä. Onneksi se ei tuo mennyt kuitenkaan tuo tiiviste palannut. Eihän se ollut ihan pikkusen tuossa pinnalla sitä pensaa. Että se, sitten kun minä sitä kiristin, niin se loppu se lisää vuotaminen ja onpa ouvon näköinen kananmuna. Miten ihmeessä tämä värinen on? Niin se paloi vaan se pensa, tuo se pintapensa, mitä oli pikkusen, niin pois tuosta. Mutta miksi se hyppäsi tuohon pullon päähän se liekki, niin se on mulle ollut niin kuuma tässä sitten, eikä ole. Se oli vähän outo ilmiö kyllä. Mutta miksi se syttyi siitä? Eihän tuosta pitäisi mitään syttyä, jos tuohon tulee jotakin nestettä. Tai katsoa, jos tuli siihen video onnistunut. Tässä on kyllä joku ongelma tässä kananmunassa. No olikohan nämä jotakin eikö vapaa kananmunia vai mitähän nämä oli? Ihmeessä tämä värinen. Ihan niin kuin tämä olisi jotakin ruskia kastiketta. Joo, ei se tosiaan 5 astetta ole pakkasta ollut. Ihan nollan pinnassa. Hyvähän se tämmönenkin tietenkin on.
Eipä ihmettä, meni taas ihan pieleen. Mitä se tippuu tuolta katolta jo tuolla vesiin? Ei tässä kauas ole asiaa lähteä. Ei pääse pois. Tässä on kyllä nyt joku ongelma. Niin muuten on. Tämähän ei oo kananmunaa. Tämähän on tuota sitä... Ei lekkari. Se on sitä ruotsalaisten aprikoosikiisseliä. Mulla oli sitä. Ja ihmettelinkin, että miksi se niin hieno jakosta. Nyt kyllä ei tää onnistua mikään. Joo, en tiedä tätä syössä. Joo, ei hyvänen aika kuitenkin. Oi helvettiläinen. Ja palo siihen kiinnissä. Ei tämä oo totta, saatu. Mä ihmettelinkin, kun ne on samanlaisessa pussissa oli ne kananmunat. Ei hyvänen aika kuitenkin. Ihan samannäköistä jauhetta. Tätä ekstremiä semmoista. No, pitää sitten juoda se kananmunan raakana. Tuli tämä pannu pilalle. Voi perseen suti. Ei hyvänen aika kuitenkin. Kyllähän tämän saa puhtaaksi. Sehän ei lähde millään sitä, koska mulla on onneksi tuo toinen pannu kyllä tuo. Tää vissiin sillä paistaa. Hyvänen aika kuitenkin. No. Ei se aina onnistu. No niin, tuossa vasemmalla on sitä aprikoosikiisseliä ja tuossa on se kananmunapussi. Ei se onnistu tuosta aprikoosikiisselistä keittää, paistaa kananmunaa. Nyt sitten uusi yritys tämän kananmunan kanssa. Tämähän on ihan erilaista tietenkin. Niinkö pitää ollakin. Tänne kokeilla vähän, kun oli niin vaivalloinen. Nyt sitten voi vielä hölmöillä tämän veen kanssa. On se vähän saman väristä kuin se aprikoosi. Tätä on vähän enemmän sitä jauhetta vielä. No niin. Nyt näyttää jo paljon paremmalta. Mitä mä tulin etsimään tänne? Niin tätä joo. No ruokatermos. Täällä on yksi annos Italian pattaa. Tämmöisellä tikulla mä putsasin se. Kirvestäkin tarviko? Joo, nyt se näyttää tosiaan vähän enemmän kananmunalta, kun se vettä tippuu tuolta. Ei tässä kauan tämä keli pysy. Tuommoinen ja kauhea pitää tuo lapio jo tuosta pois. Eikö se tuo aurinko tuossa niin voimalla sulattaa tuota jo? Lunta täällä ainakin on, täällä on 1,5 metriä, eikö 1 metri ja 15 senttiä. Täälläkin on tämä sama ilmiö, kun tuolla oli siellä melkein kaikissa kämpissä, että tuo tuhka, niin se pitää nakata tuosta suoraan tuosta ovelta, niin
tänne ulos. Minä panin sen kuitenkin tuohon tuhkaämpäriin, mutta taaskaan minä en tiedä mihin tuo tyhjennetään. Tuonnehan on muut näköjään tullut nurkkajuuriin laittanut sen. Ja sitten noissa puissa on taas foliotakin. Tätä minä en kyllä ymmärrä, että miksi sitä voisihan sen kauemmaksi viedä tuon tuhka, koska sitten se sotkee joka paikassa. Ja nyt tämä saa riittää. Täällä on tuo Italian pata. Paljonkohan sinne pitää vettä, kun sitä aika paljon pitää laittaa. Ja siinä on kohta lisää. Nyt tämä haiseekin kananmunalle. Alkaa heti paistumaan. Naskama-aapa. Tuolla on kätkätunturi jossakin. Onkohan se tuolla koivujen välissä? Vaikka se tuossa on noin pikkuinen. Pitää katsoa kartasta. Tulin tähän joku aika sitten. On tämä varmaan toista tuntia tuhertanut tämän teltan kanssa. Oho, lentokone menneet. Täällä alkaa lumen sulatuksessa. Ei tässä ollutkaan puroa vaikka. Eipä ole kyllä ainakaan yhtään paarmoja nyt. Aurinko tuli esiin. Tuossa nyt tuossa kohtaa.
Täällä on muutenkin niin lämmin, että kulattelen siinä lumesta vettä. Vähän ollut ankia ilman yön jotakin se on satanut räntää ja vettä. Ihan pikkusen ollut vissiin pakkasta. Kananmunat tosiaan sitten 150 grammaa tuota Amerikan pekonia. Sitten tuo keittopissi tuossa montu. Yllättävän hyvä kelihän täällä on kuitenkin olosuhteet huomioon, että se on ollut tämmöistä lauhaa. Vettä satanut. Ihan hyvä kelihän täällä on kuitenkin hiihtää. Kummatta se tuo hankikantta. Tässä on tämä mahtava Naskama-aapa. Mikähän otus tosta on mennyt? Ahmakas se on varmaan ollut. Tähän matkaan pääsee tällaista kelekkaurheilta. Täällä näkyy paremmin. Tuossa. Tuommoinen.
Jostakin se on tullut. Tuonne se on vissiin lähtenyt menemään sitten. Taas se on tullut sieltä. Niin joo, se on tullut sieltä. Katsoo melkein karhu tuolla. Tuolta jostakin. Tuossa menee sen jälkeen. On vähän upottanut. Tuolla on alkanut kantaa sitten hanki.